mitähän sanoinen voisi käyttää, musta ärsyttävä. Mulla oli paha olla hyvin paljonkin nuorena. Ja sitten taas, jos kysyisi mun kavereilta, niin sit he saattaisi sanoa, että no mä olin villiä ja hauska ja jotakin. Mutta ehkä semmoinen tätä kaikkea yhdistää semmoinen niinku itsensä hakeminen. Et en mä oikein itsekään tiennyt, että mikä mä olin. Mulla oli epävarma olo nuorena ja se kesti aika pitkään.